Eli moikka vaan kaikille, meitsi on Robby Boy. Ja tällä kertaa meillä on täällä taas Kassu, eli 4-vuotias. Ja me tehdään jotain ihan supersiistiä. Moi! Tässä on mun oma. Ei! Elikkä Kouvolan Lakritsi on lähettänyt meille tämmösen superison paketin, mikä on mitä todennäköisemmin täynnä ihan superhyvän makkusta lakua. Ootsä valmis avaa tää? Joo. Onks ihan hurja iso paketti? On. Nyt. Mitä? Sehän on täynnä lakua. Onks... Kassu, siellä on joku tällanen. Onks siellä tämmönen pehmoleluki? Onks makee? Joo. Aikamoinen aarearkku. Niin. Kaikkia kalkkia, jättikalkki. Aika pehmeä kalkki. Ei se oo karkki, se on varmaan pehmolelu. Mut on se pehmeä. Sit me saatiin kans terveiset sieltä. Kato. Oho. Ja tarroja. Kato mitä pulveria. Pulveri kalkkia. Olen mennyt 2 $. No niin, eiköhän aloita tämän maistelun. Millä sä kanssa haluat aloittaa? Aloitetaanko näillä lakupiipuilla? Joo. Täällä on tämmönen kuin iso piippu. Tämmönen tosi paksu lakritsipatukka. Siinä on sun iso piippu. Ja tässä on mun iso piippu. Ota, mä haen sakset. Ai, molempiin tarvii saksia. Mä oon ennen saanut käyttää mun isin ja äidin saksia. On ennen saanut käyttää mun kotona. Ja koska mulla oli silloin hävinnyt mun omat sakset. Ah, kun se oli. Ja nyt ne on löytänyt. Siisti homma. Nyt tuoksuu. Tuoksuuko lakulla? Otetaan samaan aikaan. Onpa kiukkaa opettavaksi. Vitsi, minkä jöötti. Herra jestas. Kato miten iso laku. Tästähän täyttyy koko vatsa kerrallaan. Pääks sika hyvää. Miltä maistuu? Hyvä ihan. Taivaallista. Mä oon aina tykännyt Kouvolan lakritsista, mutta tää on ihan super hyvää, herra jestas. Namma. Mitä me halutaan avaa seuraavaksi? Olisiko seuraavaksi tämmöset lakritsi juhlamarmelaadit? Joo. Mitä sä veikkaat, onko nää hyviä vai minkä makuisia? Mä en tiedä. Tässä on appelsiini, omena, mansikka, vadelma ja sitruuna. Ui vitsi. Eikä on hyviä. Niin, voi olla ihan sika hyviä. Parempia kuin nää lakritsi. Niin, se selvii kohta. Jos on parempia kuin nämä lakut, niin herra jestas. En mä tiedä, pääseekö sitä paremmaksi näin. Minkä värin sä haluut? Mansikan. Eli punaisen? Joo. Mä otan vihreän. Naama. Onks tosi hyvin? On. Maista säkin tätä appelsiini. Mä maistan mansikkaa. Herra jestas, nääkin on hyvin. Mitä ihmettä? Miksi mä oon kuullut näistäkään aikaisemmin? Mä oon syönyt jotain ihmeen Pirkan hedelmänaamipusseja, mut nää on ihan taivaallisia, herra jestas. Eiks oo? Niin. Mitä sä haluat maistaa seuraavaksi? Tätä. Ai tätä rullaa. Joo. Kummallekin on omat rullat. Oho, se on Ronin rulla. Se vähän hyppääs. Kato, nää saa. Kato, tää tälleen aukee. Niin. Sit sä voit myös syödä sitä näin. Mm. Vitsi, että on hyvää. Nää on parempi. Onks nää parempi? On. Siis nää vaan paranee. On tosi hyviä. Niin, tän nimi oli siis metri lakritsi. Onko tää metrin pituinen? Ei se ainakaan enää, kun mä söin siitä varmaan jo puolet. Me otetaan seuraavaksi tämmönen kuin lakumakeinen. Täällä on vähän tämmösiä kirpeit karkkeja. Tykkäät sä vieläkin kirpeistä? Joo. Sulla on suu täynnä lakuu. Kassu meni heti sokerihumalaan. Ou! Oh! Lakumakeinen. Onpa hassun makunen. Ei. Tässä lukee, että on tervan makunen. Siltä tää maistuu. Hyh, kun on hyvää. Eiks maistu tervalle? Joo. Semmonen niinku terva tulee sieltä ylös. Semmonen niinku aromi. Okei, siis toi tervalakumakeinen, se oli ihan törkeä hyvä kans. Mut nyt meillä olisi tämmöstä kuin lakritsijauhetta. Ton näköinen, se on tämmöstä ihmeä pulveri. Eikö se ole hassu tämmönen pulverikartti? Joo. Pitäisikö meidän laittaa tätä pulveria banaanin päälle? Olisiko se ihan hullu? Joo. Haluut sä aloittaa? Joo. Sulla on tää banaaninpalanen tässä näin. Mulla ei ole mitään hajua, mitä tästä tulee. Noni, maista. Oho, miten paljon tuli. Onks hyvä oikeesti? On. Roninkin kokeilee.
Tää on aika semmoista niinku näpäivän makusta. Okei, eli nyt lakritsimaitohaaste, olisiko se hyvä? Joo. Eli me laitetaan maitoon lakritsipulveria. Noin. Pitääkö sitten vielä sekoittaa? Joo, ton verran. Pitäisikö mä sekoittaa? Pitäis. Tietty meidän pitää sekoittaa. Niin sitten siitä tulee parempaa. Niin. Ton verran. Tuleekohan siitä hyvää? En tiiä. Kumman sä haluut? Tän. Ota se. Noni. N, Y, P, nyt. Oikeesti tosi hyvää muuta. Mitä ihmettä? Mä kuvittelin, että tosta olisi paljon kauheampaa. Elikkä pieni giveaway pystyy. Mä arvon tän Kouvolan lakritsi pehmolelun ja Kouvolan lakritsi lakupussin jollekin onnekkaalle voittajalle, joka tilaa mun kanavan, seuraa mua Instagramissa. Instagrami on robbe-bowl. Ja laittaa joku kivan kommentin tähän videoon. Eiks niin? Joo. Elikkä joku onnekas voittaa nää kaksi. Laittakaa Instagramin seuraukseen, tilatkaa kanava ja laittakaa joku kommentti. Simppeliä. Onnea kaikille. Voittaja julistetaan Instagramissa 10. elokuuta 2018. Eli tää on vissi jopa todella vanhaa ja perinteistä lakua. Oho. Oi! Oho! Sekin räjähti! Montaks pistettä sä annat tälle? 100 pistettä? Joo. Elikkä nyt on vielä tämmönen kuin lakumakeinen. Ja tää on ihan lakritsin makunen, niin kuin tässä sanotaan. Mamma. Eiks tää on vähän mehukas? Joo. Tää ei oo semmonen niinku laku, vaan tää on niinku semmonen mehulaku. Että tää on niinku mehukas. Sit meillä on vielä näitä lakutarroja. Mihin me voitais pistää tarra? Pistää mangukseen tarra. Ei. Ai niin, sit meillä on vielä tää maistuttavana. Jaksat sä enää? En. Mäkin on kyllä ihan täynnä. Sulla on suu ihan lakussa. Ja voiko päiväkotiin mennä koululainen? Voihan mä mennä päiväkotiin, miksi mä vois? Sä oot ihan liian iso sinne. Ouh, oikeesti. Niin tää on kassu, niin... Ouh! Sekin lähti lentoon. Tässä on mun oma. Ei! Hei, arvaa mitä me tehdään. No? Kun sulla on noin paljon lakua syömättä. Me tarvitaan meidän lakuassistenttia. Meidän lakuassistentti kertoo meille, että kuinka laadukasta tää laku on. Mitä se tekee? Lakuassistenttimme kerro meille mielipiteesi. Magnus! Ei! Ei saa! Nyt Magnus on konfirmoinut sen pussin. Nyt on kyllä laadukas. Oi, oi! Se menee Magnus ihan ryttyyn. Ai! Täällä on yksi ihan... Tosi! Sun käden omallassa. Tosi hauska! Älä kuva! Onko se metrilaku? Wow! Hassu Magnus! Oh! Mitä? Kissat on aina kissoja. Vai mitä mä en muista? Hei, nyt me mennään trampalle, eikö niin? Joo. Onks sä höyhen? Kato! Oho. Oi, vettä tulee! Hei, tee kuperkeikka! Hei, sä teet tosi hyvin nykyään. Wow, mikä hyppy! Ei, kun se toinen on varpune. Se on pikkulintu. Pitäisikö mä mennä pelaamaan Fortniteen? Joo, pelataan. Oot se varma? Joo. Niin joo, jos te mietit, että minkälainen tää meidän pelistudio on, niin se on tän näköinen. Ja tää on itse samalla kuntosali käytössä. Tässä on meidän mikki. Normaalisti facecami siinä, mutta kyllä mun pelaa on Kasperin kanssa, mä en käytä facecamia. Täältä näyttää meidän setupi. Ja oh my god, kassulla joku kohtaus tää meneillään. Täältä näyttää meidän setupi. Oh my god, kassulla joku kohtaus tää meneillään. Tikkis, haluutko maistaa lakua? Haluutko? Ei tikru saa syödä. Eiks tikru saa syödä? Miksei tikru saa syödä lakua? Tikru ei saa syödä. Kaikkihan nyt lakusta tykkää. Kiira, haluutko sä lakua?
Joo! No niin, puumajaa syömään laku. Onks... Kani mäkin teemme. Vähän osaat sä mennä noilla? Tuossa on pihkaa. Puun verta. Puun verta? Varovasti, varovasti. Oi. Nami nami, mä tuun sinne ylös kans. Portaitapa hyvinkin. Kiira, näytä kun sä piirrät jotain, näytä. Kiira aina piirtää sotkua, kato. No, osaat sä ite piirtää paremmin? Osaan. Wow, vitsi tuo hieno Kiira. Mikä se on? Tuli. Ai tuli? Joo. Onks se liila tuli? Ja siellä on kukkokin täällä. Kukka. Et sä oo kukko, hei. Mulla on suu täynnä. Suu täynnä laku, mullakin. Onks kaikki hyvin? Mäkin oon nähnyt Kassu. Yhdessä kaupassa pelkkiä näitä tällaisia busseja. Oikeesti? Joo. Onks se hyvää susta? Ui vitsi, miten iso hämähäkki siellä. Annetaanko sille lakuu sille hämähäkille? Joo. Ehkä me ei anneta sille. Se menee sokerihumalaa. Lähti se liikkuu. Lähti se liikkuu. Sun jalassa! Sun jalassa! Eikä oo. Ja rauhassa. Kas olis kiva maistella Roninkaan niitä lakuja. Oli. Tuu tässä maistelee vielä uudelleen. Jaa. Mut hei, moikka ja anna vielä vitonen. Anna niin kovaa kuin pystyt. Oi, vitsi et oli kovaa. Moikka. Mä pystyn antaa vielä kovempaa. Ai vielä kovempaa. Oi. Noni. Moi moi. Hei, tämmönen oli tää lakujen maisteluvideo Kasperin kanssa. Kiitti, kun katsoitte. Morriskin kiittää. Mä nähdään synon parissa. Moikka!